Hei, mitä sä täällä teet? Eihän sun vuoros vielä olla. Saako sitten nyt välillä ajoistakin tulla töihin? Ei sun lapasi yrittää karata. Tää. Ei Sampo, laitatko vielä kilpasta? Selvä. Ai vitsi, mä oon hukannut nyt sen toisen. No koska sulla on viimeksi ollut molemmat lapaset kädessä? Varmaan silloin, kun mä olin siellä luistinradalla. Sä oot nyt tosissaan käynyt harrastaa sitä luistelua vai? No mitä sitten vaikka olisinkin? Mä en tiennyt, että sä oot täällä. Eikö toi Jenni soitti vaan, kun se tarvii apua? Niin. Jalkakin näyttää olevan kunnossa. No kun mä tajusin, että se helpottaa, jos sillä niinku kävelee. Joo. Et muuten sattunut tänään käymään luisteradalla. Sieltä löytyi nyt tällainen. Ai, sinnekö se tippuu? Joo, siis mä vaan kävin siellä, mutta en mä edes huomannut, että sä olisit ollut siellä vielä. Sä et vaan kehdannut tulla juttelemaan, kun se jalka oli mukamassa kipeä. Sä et kehdannut myöntää, että sä valehtelit. Oi, kolta pieni. Sä luulet tippustaisikin nyt vähän liikoja. Mä menin sitä kautta vaan sen takia, että mulla oli ihan hirveä kirja duuni. Enkä mä oikeesti muistanut katsoa, että oot sä siellä vai et. Sovitaan sit niin. Mä annetaan sulle sillä ehdolla, että sä lähdet mun kanssa kahville. Tää? Niin, kato kun sun toinen käsi on nyt kylmä ja jalkakin on just parantunut. No okei. Mutta tää ei tarkoita sitä, että sä olisit oikeassa. Mä haluan vaan mun hanska. Ihailijas tuli taas. Katso varmaan pyytää sua ulos. Onkin koulun disko. Joko sä pian pääset? En. Mut hei, tässä olisi tää kahvi. Mä kyllä tarkoitin, että me otais yhdessä juotu kahvit, kun sä pääset töistä. No sä oot varmaan ymmärtänyt vähän väärin. Sä toit mun lapasen ja mä lupasin tarjota sulle tän kaffen, niin siinä ois. No haluat sitä vai et? Taitaa olla vähän kitkerää toi.